Haka vastaan on kyllä mahtava lähteä pelaamaan. Ne on pelannut kaksi tosi hienoa peliä ja ovat kyllä tosi hyvässä iskussa. Tänä viikolla meillä on vähän erilaisia haasteita ollut. Meillä on nyt oikein semmoinen runsauden pula, että meillä on pelaajia itse asiassa, ketkä ei mahdu kokoonpanoon. Että pitkästä aikaa on tilanne se, että päästään valitsemaan niin kuin koko rosteriin ne pelaajat, jotka on kunnossa ja on pystynyt harjoittelemaan ja on palannut. Että kiva nähdä sen vaikutusta tähän. Ja tietysti onhan se näkynyt tässä viikolla, kun on päästy harjoittelemaan niitä asioita, eikä ottanut tähän kompromisseja, niin uskon, että se näkyy lauantaina pelissä. Tuloksellisesti nämä pelit yleensä on semmoisia, jossa me tietysti halutaan se tulos tehdä, mutta ei niinku keinolla millä hyvänsä, että ei me olla riskeerattu pelaajia, jotka on ollut vähän puolikuntoisia tai muita. Mutta oikeastaan se, minkä mä haluan nähdä tässä pelissä, niin on se ilmeen muutos, mistä on pelaajien kanssa totta kai paljon puhuttu, että viime viikolla niin se oli vähän aneminen ja se tietysti johtuu pääsääntöisesti päävalmentajasta, joka ei ole saanut omaa viestiä vietyä pelaajille perille, että eihän pelaajat muutu hetkessä erilaiseksi, vaan mä oon epäonnistunut viestissä ja mä oon yrittänyt korjata sitä viestiä nyt tällä viikolla ja mä uskon, että mulla on semmoinen fiilis, että pelaajat on saanut sen viestin paremmin tällä viikolla perille. Mitä niin sun henkilökohtaisella kausilla sitten käyntiin, on taakse pelejä, jos miettii? No semmoista aika perustekemistä ollut, että kyllä mä vaadin itseltä vähän enemmän, että en ole aivan tyytyväinen. Totta kai enemmän tehoja, mitä me ei olla saatu koko joukkueena, niin niitä pitää parantaa. No henkilökohtaiset ajatukset on totta kai, että ei olla niin huonoja, mitä näytettiin Tampereella. Että se oli meiltä kyllä semmoinen alisuoritus, että sitä pitää parantaa. Että 3 pistettä lähdetään totta kai hakemaan. No aggressiivisesti totta kai. Oltiin viime pelissä tosiaan myöhässä joka tilanteesta. Ja sitten välit kasvoi ja oikeastaan ei saatu mitään aikaiseksi. Et joka osa-alueella pitää parantaa. Kiitoksia.